Stranded on Eventide. Okei. Okay. Juonenkäänne. Se vei minulta kaiken. Perspaljaksi suurin piirtein. Tuhkakkipesästä. Joo. This is gonna be fun. Okei. Okay. Aivan alakutekijöistä, mitä... Veikö se multa ihan kaikki? Se vei multa aivan kaiken ja mahdollisin. Ei sitä ruokaa mulle jättänyt. Voi saakeli, mikä ei. Selvä. I accept the challenge. Absolutely. Tästä tulikin vähän pidempi reissu nytte. Veikkaisi. Okei. Eli muista todennäköisesti mä voisin saada jotain ruoka tai jotain tarvikkeita. Kyllä, jo. Hadrummelon vaiheessa. Hadrummelon. Joo. No heitän vielä vesisade, niin hyvä tulle. Olikin liian helppoa. Ja helppoa, huh? I see you there. Tänne ne. Oh, fuck. Ukosilma. Jep. Trouble in trouble now, bitch. Helekkari. No ei siinä mitään, ihan mukava tämmönen vähän erikoisempi haaste mitä aikaisemmat. Are you gonna get up? Pick me up before you go go. Ruokatarvikkeita ainakin. Muistuttaa siitä niin kun tämän pelin aloitti, miten alussa sitä oli kaiken mahdollisen kanssa. Oh my goodness, miten paljon meloneita. Meloneita. Dude, please, banane. Melone. Oh my god, hello. Oi, fucker. Give me my get. Mihinkähän se arkun puotti? Näköjään johonkin hyvin kauas pois. Herranjee, kun isähtelee korvan juurissa sen verran iloisesti, että nyt tullaan muuten pulas. Kusessa on. Ainakin on banaaneja. Banaaneita vaikka kuinka. Mhm. Mutaa. If a woodchuck woodchuck would, how much woodchuck woodchuck would? If a woodchuck woodchuck would. Okay. No. Lähdetkö sä houkuttaa tätä? Eikö? Okei. Okay. Eihän mulla oo. God damn, eihän mulla oo. Sehän se olikin se juttu. Fuck. Almost busted. Shuh. No jättäkö löytyisi jouskari jostakin, niin se helpottaisi niin tätä hommaa, mutta eihän minulla ole.
Hei, voisinko mä? Okei, nämä sentään on edelleen mukaan. Hyvä. Pystyy vähäsen niin temppuilemaan. Ainakin tämä yhden täältä saan ja ehkä siltä jouskari. Älä nyt karkaa. Snickstrack. Kiitos. Puota nuolia. Elää puota nuolia. Goddammit, eihän mä niitä ois tarttunutkaan. Okei, ne tietää tasan tarkkaan, missä mä oon. Thank you. Pikkasen liian lähellä. Lähellä on. Ahaa. No arrows. Okei. Hyvä. Come on. Yes! Yksi saatiin pois pelistä kuitenkin, niin se on jo hyvä. Okei. Burn alive. Oi hyvä. Helekkarjata tuo helvuttaa kummasti. Palo elävältä. No. Incoming. Holy fuck. Come on. Give me my gets. Käyttää tuotakin hyödyksiä heittää sen jotakuta kohti. Please, nuolia. Eikö yhden yhtä nuolta? Täällä vielä... Oh my god, are you kidding me? No nyt mulla tulee pikkuhoppu lähteä tältä pois, koska hän tulee kaikki henkiin takaisin. Avaa se linkki. Sonsus bow nice. Get and run. Äkkiä mukkaa ja menoks. Ainoaksi siellä mahaa pystyssä rönnetty. Nähän tulee kaikki henkiin ja jos mä en tuolta lähe, niin kusessa on. Fuck you guys. Oh no. Mene pois. Leave me alone. Okei, sitten tämä pitää viedä. Se oli jossakin tuolla. Blood Moon Rising! Vaikuttaako se täällä? Jos ei se vaikuta täällä, niin ihan turhaa hättäili. Voisi oikeastaan syödä, kun ikään tiedä, milloin joku osuu ja kritiin tekee tai jotakin. Nyt kuulostaa pahalta. Kyllä se taitaa vaikuttaa täällä. I got that feeling. I got a feeling! No, sielläpä paha enteille ihan rauhassa. Minä menen nyt. Apua. Ei, minun pallo! Don't touch my ball! I want my ball! Be careful, Link. Blood moon rises! Blood moon rises. Yeah. Been there, done that. Nani! Link, please. Otas.
Mene! Yes. Se riittää, että sä menet tänne asti. Ja siellä on ensimmäinen. Nice. Saanko mä ottaa takaisin yhdestä ehkä? No. You get nothing. Nothing. Turpaa saat, jos jotakin saat. Bright-eyed crap. Indeed. No. Don't do it. There's nothing wrong. Joo, äkkiä tämä vielä ja sitten pidetään tauko. Niin. No, ei se mitään. Okay. Arrow, no niin, se on kuule erittäin tervetullut 5-nuolta. Voi että se on tervetullut 5-nuolta. Hinoksin kanssa mua vähän jännittää, että mitä mä sen kanssa teen, koska mä tiedän, että sillä on ihan varmasti yksi semmoinen pallero, joka pitää irrottaa sen kylmistä kourista. Tai vaikka se maista omaa lääkettä. Omaan käden oikeus. En tiiä. Helvettiin te lähette. Stop it! Stop fucking right there! No! Jaa. Elää nyt, vihtilinkki. Onko nyt? Noniin? Revali's Gale is at hand. Mistä teitä tuli? Mistä teitä puskee? Puskee? No you don't! Joko nyt vaikka olisi kuollut nämä kaikki? Big hearty radish is delicious hearty radish. God damn, kun oli sitkeitä. Olipa ekstreemejä sitkeitä. Gimme the arm. Gimme your arm. No jättä, ennen mulle puota nuolia. En tiedä, ehkä se ihan ensimmäinen, jonka mä tässä murhasin, niin olisiko sillä ollut nuolia, koska... Oh my fucking god, dude. You scared the living shit out of me. Seis siihen paikkaan. Scared the living shit out of me. Hyi saakeli. Siinä on tullut taas tommonen kirves. Because why not? Ahaa. Nyt näyttää alueelta, missä mun pitää käydä se yksi tyyppi vissiin pieksämässä se hinoksi. Eikö se ookki? Jossakin täällä lähettyvillä se oli. Siis voiko parempaa tuuria olla, että kun tänne ensimmäistä kertaa tulee, jotta elämä olisi nautinnollisempaa, niin saman tien noi niin monsterit tulee kaikki takaisin. Ei se olla liian helppoa. Nellelle muualle. Tree branch, hell yeah. Lähdetään kokeilemaan. Nyt pitää muistaa, että mulla ei ole sneaking suitti, eli pitää mennä extreme hittaasti ja kohtaan tuo varmaan taitaa nousta aamulla ylöskin. Mut itellä on vähän varmasti. Sieltä lähtee. Että se tekee paljon ja mä en tehnyt mitään. Oh my lord, I'm in big trouble. Big trouble. Nyt te oikeesti käytä tuo vaikka, kun se auttaa. Voi että minä olen pahassa pulassa. Mä voin soittaa sille. Mitä mä sun kanssa teen?
Mä teen sitä. Ei! Hei, mitään vaikutusta. Rikkiä aamupalapsi. Voi fastilli. Kusessa olla. Soitan sulle hieno serenadi. Oota. Oh, this may take a while. Ei mikään niistä, jos sun lähellekään se silmään voi, että minä olen kusessa. Oh, minä olen pulassa. Ehkä. Mutta vain ehkä. Ei mitään väliä. Tästä valista. Istuksä alas? Istuksä alas. Ja sitten liiku. Ennen kuin se nappaa minut. Ei. What can a man do in this situation? Puita siitä. Nappaanpa tuo itselle. Stop it! Stop it, Vettä. Stop! In the name of the law. Ehkä se pari osu. Kompastu. Elää kompastu. Te paastele tulemasta. Nam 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 tuo miehen minä nappaan. Jom pistää suuhun. Nam nam. Oh my. Mene. Attack. Ja kaikki saatanan metrit huti. Siellä on ehkä yksi ase lissä. Mela! Nui justi. Siinä, tepastele sen kanssa. Siinä saat tepastella. Mä käytän niin tuota hyödyksi tuota vihollista. Perse, eikä tilattu ja toimitettu. Istu alas. Istu pidemmäksi aikaa. Tänne näin. Tule, tule. Noin. Sä taas vähän aikaa sinne steppa. Follow. Yksi lyöntilissä. Oh my god, this is gonna take a while. Parinkymmenen tunnin tappelu.fi. Huitasi minua. Se on pikkumäärä kuitenkin, mikä vähän voi ehkä auttaa, tai ehkä ei. Ui saakeli, mistä se tuli? Ei nyt oikeesti enempää. Tule sinä tänne! Saat voita sen leipäs päälle! Kun sinä olit lähellä. Mitä mä teen? Mä oon puottaa kiveä sen takaraivoon. Oh, this is gonna take a fucking year. Take this. Ei, lähelle. Taisi osua. Ei todellakaan heikkoon kohta. Miksei se polta? Eikö se tykkää? Miksi et sinä polta sitä? What happened?
Ei, tallustelee vaan päältä. Ei, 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 ei. Ja uutta puuta. Niin hyvä puuta se on. Liikun linkki, nyt pitää mennä. Mulla on semmonen fiilis. Ei. Sekö on siinä? Se on siinä. No, map has grace for you! Voi saakeli. Ja niin lähelle pääsi. Tai no ei oikeastaan, mutta... nyt on nähty ainakin, että miten pitkävetinen ja pitkä tuosta taistelusta nähtävästi on tulossa, joten... Nani! Well, that's a shame. Mä haluan kokkeilla uudestaan. Ennen kuin mä aloitan, niin mä katson, että voinko mä laittaa ja tänne tallentaa. Ja jos mä voin tänne laittaa ja tallentaa, niin sitten ehkä ensi kerralla jatkaa itse, että nyt nauhoituksen lopettelee tältä päivää, koska kuitenkin se 3 tuntia aika äkkiä mennyt. Suddenly yes. Boom, shakalaka, motherfuckers. Yes. Niin, testataan, saako täällä tallentaa. You cannot save right now. God damn it. Se oli hyvä idea. Okei. Okay. Bomberman on the move. Pois täältä. Pois. My base. Don't come. Ui, mahtava. Wait a minute. Where's the ball? Where's the ball? Where's the fucking ball? Noniin. Huh? Tällä kai korvaankin painaa headsetti ilikeästi, että tietää, että sitten viimeistään, että on aika pitkään ja pelaa. Oliko se edes tuolla? Oliko se tää? Ei, kun täällä on hinoksi. Mitä he on? Onko se tavallaan aktivoituja? Onko se niin kiltti, että se tavallaan se yhden säästi mulle, kun mä oon sen kertaa jo tehnyt? En mä tiedä, eikä siinä nyt mitään järkeä niin just. Ei tää mitään ollut. Jatkakaa. Please, nuolia. Soldier's bow! I fucking love me some soldier's bow. Oi hyvä. Okei, en tiedä, toimiiko tämä nyt välttämättä tämä mun idis, mutta kokeilemallahan se selviää. Didn't do jack shit! Räjähtäisikö sä sen perseen takana? Oh yeah. Nyt mä soitan sulle. Räjähtäisikö sä sen perseen takana? Noin.
Nuo kaksi on vielä ihan semihelppoja, kun ne tuolloin vain pilettää tuolla, se ei haittaa. Nani? Is that my fucking ball? Is that my ball? It is my ball. Mitä sä siellä oot? Nani the fuck? No. Saa sieltä paljon parempi kilipi, jos... Okei. Okay. Oi, oi, oi. Pulassa ollaan. Mä en ottanut sitä kilipeä. Okei. Okay. Yes. No voihan. No voihan. Ei voi olla näin huono tuuri taas. Ei hitto. Are you kidding me? Are you kidding me? Boing. No että jos ne nyt tulee kaikki takaisin, niin pikkasen mua ottaa pää. Ei oo näin huono tuuri oikeesti nyt peli. Saakeli. Rivali's gale is now ready. Okei. Okay. Sieltä lähtee, sieltä lähtee, sieltä lähtee. Go Link! Oo, yksi vähemmän. God damn it, mä haluan tuon jouskarin kantaman kauas siitä, että se ei osu. Älä nyt Ninjalle yhtään ennä, et yhtään ennä Ninjalle, et Ninjalle yhtään ennä. Mä voin soittaa sille. Moro. Pikku kuumotus, pikku kuumotus kiipeä. Shut up! Puota nuolia sinne. Oi kyllä, kiitos, kyllä, kiitos. Pikku kuumotus päällä, koska tuo iso mölli. Kuoli. Ei. No niin, alat tältä. Tällä se klipi. Ja tänne se miekka! Ota siitä! Putua sinne, se ei mua haittaa. Holy fuck, this is Sparta moment pelasti. Sparta momentti pelasti, huh. Holy maka fucking Rone. Vitsi, mitä häslinkiä. Ai hei. Kenelle sä soitat? Ei ketään. Voit kääntyä ihan koska tahansa. Meneekö siitä? Please, nyt niitä saakeli nuolia. Mä niitä tarvitsen. Mä niitä niin pirusti nyt tarvitsen.